Oli kaunis kesäpäivä Lego-kaupungissa. Ihana tyttö nimeltä Venla oli puiston penkillä koiransa kanssa ja kuunteli ihanaa musiikkia soittimestaan. Ja hän nautti Lego-puiston ihanasta kristallipallon tuottamasta hyvän olon tunteesta. Puistossa oli myös heppoja laiduntamassa. Kerro Väinö. Ja nyt sä menet istuu. Mutta sitten yhtäkkiä, kun Venla tyttö ja Fidel koira nauttivat kaikessa rauhassa olostaan, niin paikalle saapui Herra Dracula, vampyyri, ja hänellä oli hirvittävä dynamiitti. Ja Herra Dracula, hän nappasi kristallipallon. Venla ja koiras jäykistyivät paikalleen ja Dracula vilisti jonnekin puiston linnan uumeniin.